Jes, karanteeni ohi. Tänään lähdetään kotiin. Lähtöpäivä on aamiaisena leipää, varmaan soijaa, maito, set menu, muroja, nakit, jotakin mykyjä, en tiedä, sitten kasvikset päälle. Työkaluna lusikka ja puikat. Näillä lähtee. Just tuli puhelu alakerrasta, että saa mennä maksamaan laskun, että saa pakata kamat ja lähteä kulkemaan. Eli karanteeni on virallisesti ohi. No ei usko kuitenkaan siihen, että tämä vielä tähän päättyy. Suurella todennäköisyydellä tässä vielä on monta mutkaa matkassa ennen kuin ollaan kotona. Mutta aika näyttää. Tämä karanteeni aika on kyllä mennyt yllättävän nopeasti. Ensiksi aamulla, kun 11-12 välillä herää, jonka jälkeen suorittaa aamutoimet ja syö pikkusen aamupallaa, niin sittenpä siinä kätevästi tulikin lounasaika. Lounasajan jälkeen niin oli mukava ruveta touhuilemaan jotakin lasten kanssa, tehdä töitä tai muuta vastaavaa. Loppujen lopuksi jälkeenpäin katsottuna 2 viikkoa meni aika nopeasti. Tarpeellinen määrä anhin avustajia on täällä mukana. Ei hajuakaan ketään ei ole. Just kävivät sanomassa, että ei saa pistää sertifikaatta ja piiloon, niitä tarvitta. Olipahan erikoinen turvatarkastus. Ensin monen kertaan zoomattiin liput. Sitten kun liput oli saatu kondikseen, niin sitten mitattiin kuumetta parilla eri tavalla. Ja lopuksi otettiin kuvat ja sitten tarkastukseen. Käsidesit takavarikko otti ne varmaan tarttene itse. Mutta matka jatkuu kohti porttia. Sitä ei tiedä, vaikka illalla ollaan Pekingissä. Tämän kyltin täytyy olla vitsi. Can I get 日本的？啊。You're putting from.
William, näytä tuolle sedälle tota. Tänne päin. Siihen. Hyvä. Ota kiinni niistä. Nyt mennään sinne. Hyvä. Siisiä. Sitten Williamin lippu. Me ollaan tässä ihan alussa. Siis ihan. Pekingiin on saavuttu. Odotellaan nyt matkatavaroita ja vielä jännitetään, että pysäyttääkö ne jossakin tuossa ja kyselee, että mistä tullut. Tähän mennessä jo muuta kuin 6 kertaa mitattu kuume. Muutamat paperit täytetty ja lentoliput tutkittu tarkkaan. Saa nähdä mitenkään. Koska ei ollut näin mukava tulla Pekingiin. Kerta se on ensimmäinenkin. Tuo Zhengzhou itsessä ei ollut kyllä kaukana, se oli tunnin lento tähän Pekingiin. Ja Zhengzhou on tunnettu siitä kungfu-temppelistä, missä ne harjoittelee näitä kungfu-taitoja. Mutta tällä kertaa temppelit ja tutkimatta ehkä ensi kerralla. Toinen juttu, mikä pistää silmään nyt täällä Pekingin lentokentällä, niin koska ei ollut näin tyhjä. Tässä kun tämä yksi hihna vaan käytössä ja ei täällä ole ketään muita kuin tuo meidän koneellinen tällä hetkellä. Saattaa olla kuukauden kahden päästä jo eri hulina toivottavasti. 25-6 on lämmintä ja kesä on. Hyvää meininkiä. Thank you.
niissä ei mitään tarkastusta, ei missään. Laukut saattiin, niin käveltiin vaan läpi ja that's it.我送过去，我出来。使馆那有办证啊。对，这是出证。不是有出证吗？没有，没有。啊？哎呀，你好。后边儿，后边开一下。自己开吧，我给你打开。这他妈体温呢？啊？我们可不可以去别的地方吗？ 可以，你有那个你就可以。所以，我们不要再跳15天。没有，没有，没有，没有问题。You come in 有那个，你也 Central Park come by。但是这 is close。 Thank you.